Tosi ihana olla täällä. Kuinka moni on jo huomannut, että Herra on täällä? Joo. Yes! Praise God. Kuinka moni on tullut tänne, koska sä janoat enemmän Herraa? Yes. Sama täällä. On. Haluaisitko kertoa jotain koulusta? Mä voisin kertoa vähän kuulumisia ja sitten päästetään Jan vauhtiin. Mutta tiedättekö te, meillä on ollut semmoinen, tämä lukukauden alku ja tämä syksy on ollut, voisiko sanoa, että meillä ei ole koskaan ollut näin semmoista ihmeellistä syksyä? Ei ole. Siis voi sanoa. Niin. Voi sanoa, ei ole ollut. Kyllä. Että ihan niin kuin täälläkin Herra on läsnä niin väkevällä tavalla, niin se on sama meillä koulussa. Amen. Ja kun me kierretään aika paljon seurakuntia, niin me huomataan se vähän joka paikassa. Että Herran kirkkaus on meidän keskellä. Ja sen voi melkein tuntea vai mitä, sen Jumalan läsnäolon ja lämmön ja kirkkauden. Ja tietysti se lapset tuntee sen myöskin. Ja se on ihmeellistä, kun mäkin me istutaan 1:stä 9 kaikki lapset aamunavauksissa. Ja sitten me vaan vietetään aikaa Herran kanssa. Ja me niin kuin maistellaan taivasta ja me maistellaan sitä elävää vettä ja me syödään sitä elää. Ajatelkaa, että hän on se, joka antaa meille elävää leipää, joka sammu tyydyttää nälän. Ja lapsetkin tietää sen. Ja me saadaan viettää aikaa ja vaan olla. Ja usein mä ajattelen, että onko tämä ihan normaalia, että nämä lapset istuu tässä kaikkia hiljaa. Onko se normaalia? Mutta se on ihanaa. Mutta se mitä, tämä on se kaikkein ihanin asia. Siis tämä on siis ykkösjuttu. Ei ole olemassa kuin yksi asia ja se on hän. Kaikki teoriat ja kaikki selitykset ja opetukset ja kristillisessä koulussa opetetaan kaikkea. Niin oikeastaan kaikki tähtää siihen yhteen. Ja se on Jeesus. Että hän elää ja hän on tässä. Mutta sitten, kun hän on meidän kanssa, niin meidän kanssa on myös koko taivasten valtakunta. Ja kun mä oon tämän Agape-keskuksen talousvastaava. Kuulostaa hienolta, mutta se on semmoinen kutsu, jonka mä oon saanut Herralta. Hoitaa näitä raha-asioita. Ja mä oon tehnyt sitä nyt jo yli 10 vuotta. Ja tiedättekö, kun me lähdettiin seuraamaan Herraa, me siis astuttiin siihen kutsuun. Ja me astuttiin ja sanottiin, että Herra, mä seuraan sua. Ja mä etsin sua. Ja sitten täällä tulee se talousvastaava, joka laskee ja osaa laskea ja ymmärtää budjettia. Ymmärtää plussaa ja miinusta. Ymmärtää tarpeita. Ja näkee sen ja näkee jatkuvasti. Se yhtälö on mahdoton. Se on mahdoton. Ja 10 vuotta mä oon kipuillut ja mä oon laskenut. Ja mä oon viettänyt tuhansia tunteja varmaan polvillani ja huutanut Herran puoleen. Opeta mua Herra. Miten tää toimii? Taivaallinen taloudenhoito. Miten sä haluat Herra? Kaikki nämä opettajat Herra. Kaikki nämä tarpeet Herra. Ja mä lasken. Ja mun päässä pyörii. Ja mä yritän etsiä sieltä niin kuin semmoisesta arkistokaapista sitä vastausta. Oisko se täällä? Mitä? Ja voitaisko me jotenkin jollain tavalla tuottaa jotain voittoa? Ja sit mä mietin, mutta lapsilla ei voi tehdä myyntivoittoa. Lapset maksaa.
Ja aikuisen tehtävä on uhrata jotain lasten takia. Mä en voi tuottaa voittoa lapsilla. Lapset maksaa, jonkun muun pitää se maksaa. Kuka on se, joka maksaa, kun mä lähden seuraamaan häntä? Kuka se on? Ja tiedättekö te, että näiden 20 vuoden aikana, jota me ollaan tätä kristillistä koulua pyöritetty uskon varassa, niin mä voin sanoa, että meillä on kokemusta. Ja mä voin sanoa jokaiselle, joka on tässä huoneessa, jokaiselle, joka katsoo tätä videota, että se, mitä hän lupaa Raamatussa, se, mitä hän sanoo, se pitää paikkansa. Kuka on se, joka pitää meistä huolta? Ja tämä oli se kysymys, mitä opetuslapset kysyi, kun heillä oli 5000 ihmistä, jotka kuunteli Jeesusta. Jeesus sanoi, antakaa te heille syödä. Ja opetuslapset alkoi laskea, mutta ei mulla vaan nämä, ei mulla vaan näin vähän. Millä mä voisin ruokkia nämä kaikki? Sitten tulee se yksi pieni poika ja sanoo, mulla on 5 leipää ja 2 kalaa. Ja sellaisia me ollaan. Meillä on 5 leipää ja 2 kalaa. Joka päivä me tullaan sinne kouluun ja mulla on 5 leipää ja 2 kalaa. Ja mä annan ne Jeesukselle. Mä annan mun aikani. Mä annan mun kaiken, mitä mussa on. Ja mä annan mun sydämeni. Mä annan sen joka päivä Jeesus sulle. Ja me kaikki tullaan sinne koululle näin. Jeesus, tässä on mun 5 leipää ja 2 kalaa ja mä annan ne sulle. Ja hän moninkertaistaa. Ja hän moninkertaistaa. Ja hän moninkertaistaa. Päivä toisensa jälkeen, vuosi toisensa jälkeen, koko ajan uudestaan ja uudestaan henkilökohtaisessa elämässä, mutta ei pelkästään henkilökohtaisessa elämässä, vaan koko siinä työssä. Hän pitää huolta koko siitä kutsusta, koko siitä työstä, niistä lapsista, niistä perheistä, niistä työntekijöistä, ruuasta, vuokrasta, puukässä tarpeista, kemian tarpeista, fysiikan tarpeista, matikan, kaikista miljoona tarvetta, mitä on koulussa. Koko ajan se pyörii ja se pyörii ja meillä on hyvä olla ja me opetetaan ja lapset oppii ja me syödään ja kaikki on hyvin. Vaikka me ehkä monta kertaa, että miten tämä on mahdollista. Niin mä haluan todella sanoa sulle ja tämän sä tiesit jo, mutta mä haluan rohkaista sua, että tämä pitää paikkansa. Filippiläiskirje 4.19. Minun Jumalani. Minun Jumalani. Kun mä kysyn, että mistä se tulee, kuka pitää huolta, voinko mä lähteä Herra seuraamaan ihan oikeasti sua. Mikä on se vastaus? Ihan siitä ykköspäivästä lähtien, kun me lähdettiin ja me hiottiin meidän kodin pihassa niitä pulpetteja, mitä me oltiin saatu. Meillä oli pulpettitalkoot, me hiottiin niitä 5 pientä pulpettia. Ykköspäivästä alkaen se vastaus on ollut sama. Ja se on minun Jumalani. Minun Jumalani. Minun Jumalani. Minun Jumalani. Minun Jumalani on rikkautensa mukaisesti, taivaallisen kirkkautensa, rikkautensa mukaisesti, täyttävä, kaikki meidän tarpeemme, kaikki ihanalla tavalla, taivaallisella ihanalla tavalla, Kristuksessa Jeesuksessa, uudestaan ja minun Jumalani, hän on se. Aina, koko meidän loppuelämä, me ollaan hänen lapsia, hän on meidän isä, hän pitää meistä huolta, me saadaan palvella häntä ilolla. Vaikka välillä tuntuu, että mä oon kuin kameli, joka menee neulan silmän läpi ja nyt tällä kertaa mä en mahdu. Mutta me mahdutaan aina. Hän on aina siinä kantaa. Aina se moninkerta, aina se leipä tulee. Aina se tulee. Helsingin kaupunki on tänä vuonna laittanut meille uudet lattiat. Meillä on uudet kaikki keittiökaapit ja kaikki kiintokalusteet. Meillä on ihanan raikasta. Meillä on tehty remonttia, kattoremonttia ja vaikka mitä remonttia. Päiväkodissa on uudet ikkunat. Ja meillä on sellaisia opettajia taas. Jos mä kerron tämän yhden ihmeen. Koska kun meidän yläkoulun opettaja meni eläkkeelle, niin me ajateltiin taas, että tästä ei tule mitään. Että tämä yksi opettaja,
me tarvitaan 7 opettajaa hänen tilalle. Ja tällä kertaa me tarvitaan siis kaikki fysiikat ja kemiat ja matikat ja bilsat ja kaikki siis oikein kun me tarvitaan tähän 7 opettajaa. Että millä tavalla? Ja vielä kesällä meillä oli semmoinen olo, että meidän täytyy lopettaa tämä yläkoulu. Se on liian, siinä on liian, siis se on liian kallis ja se on liian haasteellinen. Sitten meille tulee tämmöinen ihana Susanne, jolle Herra on puhunut. Ja tietysti, että hän jopa, saankohan mä kertoa tämän, mutta hän on järjestänyt elämänsä niin, että hän pystyy elämään yksinkertaisemmin. Hän muutti, hän järjesti asioita elämässä niin, että se on vähän yksinkertaisempi, jotta hän pystyy palvelemaan Herraa, eikä se talousasia on niin haasteellinen. Jo keväällä hän teki sen. Hän on tehnyt erityisluokan opettajan työtä 7-9 luokkalaisille, eli semmoista yläkoulun sekaluokkaa. Hän osaa opettaa 7-8-9 kaikkia aineita, semmoisia myöskin, joilla on erityisen tuen tarpeita. Eli meidän eläväiset pojat ei hätkähdytä häntä yhtään. Hän on kuin viilipytty, hän astuu sinne ja hän on tottunut siihen, että on kaikenlaista haastetta ja on kaikenlaista tuulta. Ja hän tulee ja hän on ihan, tässä mä oon ja tää on ihana paikka. Ja sitten hän hoitaa, miten monta, hänellä on varmaan yli 30 tuntia viikossa. Ja hän ei väsy. Eli Herra lähetti meille taas kerran tämmöisen. Ja näitä opettajia meillä on. Me ollaan saatu ykkös-kakkosluokkaan. Sekin on ihme. Niin tietysti mä haluan vaan rohkaista, että älä pelkää, älä pelkää, älä pelkää. Vaan luota siihen, että sä saat rukoilla, sä saat pyytää. Ja sit vielä se. Me ollaan vihdoin ja viimein Janin kanssa ymmärretty, että näin se on. Mun ei tarvi etsiä sitä toimeentuloa mistään muualta. Ei mistään, ei ole muuta lähdettä. Herra on meidän lähde, eikä kukaan muu. Ja silloin kun hän on, kuningasten kuningas, on mun ainoa tulon lähde. Mikä on se raja? Mitä mä saan pyytää? Missä menee raja? Onko rajaa? Ei ole rajaa. Me ei tehdä lähetystyötä, meillä ei ole nälkään näkeviä lapsia. Meillä on koulu Suomessa, joka on rikas maa, joka on täynnä ilmaisia kouluja. Saanko minä silti pyytää rajattomasti? Tässä mä seison, Herra. Sä oot kuningasten kuningas ja sä oot mut kutsunut, mut on siirretty sun valtakuntaan. Ja mä ymmärrän, että mä saan pyytää. Niin me ollaan tänä kesänä pyydetty Janin kanssa enemmän. Me uskallettiin astua. Me otettiin lisää nollia meidän rukouksiin. Ja tietysti, että me ollaan saatu semmosia lahjoituksia tänä syksynä, mitä me ei olla koskaan aikaisemmin saatu. Me voidaan siis pyytää enemmän. Me voidaan mennä eteenpäin. Me voidaan uskoa parempaan. Me voidaan uskoa, että hän elää ja hän on mun iskä. Ja yes. Mä saan olla lapsi ja mä saan pyytää. Mä saan pyytää. Vaikka kakkua tai pöllöpaitaa, jonka mä oon saanut. Yes, halleluja. Yes, ole siunattu. Yes, kiitos Joy. Talous vastaava. Kaikkein hauskinta on se, että Joykin on psykologi, eikä koskaan ajatellut, että hänestä tulisi talous vastaava. Mutta sä oot ihan loistava just siinä. Enkä mäkään ikinä ajatellut, että musta tulisi rehtori. Mun esikuva ranskalaisesta koulusta, jota mä kävin, oli ihan kauhea rehtori siellä, mutta tässä ollaan. Jumala kutsuu. Mut tosin ihana olla täällä taas palvelemassa ja niin kuin Joy tuossa äsken jakoi, niin tänään me halutaan auttaa. Ja me halutaan puhua tänään Jeesuksesta. Eikö se hyvä aihe?
Eikö Jeesus ole hyvä aihe? Paras. Halleluja. Rukoillaan hetki ja kiitos Herra, että sä siunaat koko tämän loppuillan ja kiitos Herra, että sä kosketat ja vapautat ja parannat, eheytät, pelastat. Herra, sinä olet alfa ja omega, alku ja loppu, kaikki kaikessa. Mä annetaan sulle nyt jo kaikki kunnia ja kaikki kiitos. Ja kaikki kansa sanoi, aamen. Joo, mulla oli paljonkin asiaa, mitä mä olisin voinut puhua. Mulla on just tullut ulos viimeisin kirja, Innostava usko. Ja tämä uskoakseni, niin kuin se nimi sanoo, Innostava usko, vahvistaa todella sunkin uskoa, jos sä haluat vahvistaa uskossa. Mutta mä en puhu siitä tänään. Ja vaan mä haluan puhua Jeesuksesta. Pastori Seppo on puhunut siellä blogissaankin siitä, että Jumalan valtakunta haluaa kasvaa. Jumala haluaa, että hänen valtakuntansa menee eteenpäin. Kuinka moni haluaisi nähdä sun elämässä, että Jumalan valtakunta menee eteenpäin sun elämässä? Kuinka moni haluaa nähdä enemmän, kokea enemmän, nähdä enemmän ihmeitä? Kuinka moni haluaa olla enemmän Jeesuksen näköinen kaltainen? Ainakin minä. Ja pastori Seppo puhui myös siitä Edenistä, siitä, kiitos. Että meillä kaikilla on ollut niitä kohtaamisen hetkiä Herran kanssa, niitä hetkiä, joilla me ollaan saatu olla Herran kanssa ja virvoittua hänen läsnäolostaan, niitä ihania Eden hetkiä, niitä kohtaamisia, kuinka monilla on ollut ainakin yksi sellainen hetki omassa elämässään. Joo. Ja tänään mä haluan puhua tästä, juuri tästä, että meillä on, halutaan kasvaa ja halutaan mennä eteenpäin, halutaan enemmän nähdä ihmeitä, enemmän Jeesusta. Kun mä oon kiertänyt eri seurakuntia, niin näyttää siltä, että aika moni kristitty elää paineiden alla. Koska me halutaan kantaa enemmän hedelmää, mutta niin helposti siitä tulee se, että me yritetään kantaa hedelmää. Ja kuinka moni on yrittänyt itse kantaa hedelmää? Se voi olla aika rankkaa, niin kuin Joy sanoi tuossa äsken, että kun me yritetään itse puristaa hedelmää, niin mitä siitä tulee? Siitä tulee ehkä yksi rusina. Ja sekin pahanmakuinen. Ja jos sulta tuntuu, että sä kannat kyllä paljon taakkoja, mutta vähän hedelmää, niin tänään me halutaan auttaa. Hän haluaa auttaa. Halleluja. Koska jos me eletään paineiden alle, suorituspaineiden alla, evankelioimispaineiden alla tai minkä paineiden alla tahansa, niin se ei ole Jumalan tahto. Koska Raamatussa sanotaan näin Galattalaiskirjassa 5:1, vapauteen Kristus meidät vapautti. Haha. Kristus ei siis vapauttanut meidät vaan synneistä tai vapauttanut meidät kuolemasta tai vapauttanut meidät pimeyden vallasta, vaan hän vapautti meidät vapauteen. Halleluja! Ja jos Kristus vapautti meidät vapauteen, niin silloin hän haluaa, että me ollaan vapaita. Amen! Oikeasti vapaita. Ja sitten Paavali vielä kirjoittaa, pysykää siis lujina. Älkääkä antako uudestaan sitoa itsenne orjuuden ikeeseen. Siis ei vaan, että olkaa vapaita, vaan pysykää vapaina. Ja tämän maailman, kun me eletään tässä maailmassa ja myös seurakuntamaailmassa, niin vaikka me seurakunnassa ollaan niin kilttejä kuin vain yritetään, halutaan olla ja pystytään olla, niin silti seurakunnissakin helposti tulee paineita. Koska me halutaan kuitenkin palvella Jeesusta ja kun me halutaan niin kauheasti ja halutaan vielä enemmän ja niin kauheasti, niin me helposti otetaan siitä paineita. Ja välillä tuntuu, että moni elää ikään kuin me oltaisiin lain ja tuomion alla. Laki tuottaa juuri sitä suorittamista ja tuomio tuottaa pelkoa. Mitä jos mä en suoritakaan tarpeeksi? Mitä jos mä en olekaan tarpeeksi hyvä? Ja taas jos me ollaan sen suorittamispaineen alla, niin se helposti melkein aina tuottaa myös epäonnistumista ja tyytymättömyyttä. Koska me ei pärjätä, vaikka me yritetään. Mutta Jumala
ei ole laittanut mua eikä sua lain eikä tuomion alle. Jos susta tuntuu, että sä elät suorituspaineiden alla, sä elät semmoisen lakihenkisen tai yrität suorittaa olla Jumalalle niin kuin mahdollisimman hyvä opetuslapsi, ja sä vielä pelkäät, että sä epäonnistut, niin sä elät suorittamisen ja pelon alla. Ja se ei ole Jumalan tahto. Jumalan tahto ei ole se, että me eletään lain ja tuomion alla. Koska totuus on se, että me ei eletä lain ja tuomion alla. Haha. Raamattu sanoo näin roomalaiskirjassa 6:14. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Ette ole enää lain alla, vaan armon alla. Ja roomalaiskirja 10:4 sanoo vielä sen näin vahvasti. Sillä Kristus on lain loppu. Sillä Kristus on lain loppu. Kristus on lain loppu. Vanhuskaudeksi jokaiselle, joka uskoo. Ja Johannes 1:17. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta. Armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Huhhuh. Me ei eletä enää lain alla, vaan armon alla. Armon alla. Ja niin monilla kristityillä on ihan väärä käsitys armosta. Mä ajattelen, että armo on semmoinen asia, jota mä saan pyytää silloin, kun mä tuun uskoon ja jos mä mokaan. Silloin mä voin mennä Jeesuksen luo, taivaan isän luo ja pyytää armoa. Ja hän on kyllä uskollinen, että hän antaa armoa. Mutta meillä on semmoinen kuva, että meidän pitäisi kyllä pärjätä ilman sitä. Meidän pitäisi onnistua tässä elämässä, tässä kristittyinä, opetuslapsina. Mutta okei, jos me mokataan, niin me voidaan hakea armoa. Ei. Raamattu julistaa, että me eletään joka päivä, joka hetki, joka sekunti armon alla. Halleluja. Ja sitten vielä, ei siinä kaikki. Me ei eletä lain alla, vaan me eletään armon alla ja meillä on rauha Jumalan kanssa. Me ei eletä siis lain eikä tuomio alla enää, koska meillä on rauha Jumalan kanssa. Meillä on iankaikkinen rauha Jumalan kanssa. Nyt ei, Raamattu sanoo, että nyt ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Raamattu ei sano, että nyt ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka suorittaa kaiken täydellisesti. Kuulitko tarkkaan? Raamattu sanoo, että nyt ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Jos olet ottanut Jeesuksen vastaan sun sydämen, niin sä oot Kristuksessa. Eli ei ole enää mitään kadotustuomiota. Jumala näytti mulle ihanan asian, jonka mä haluan näyttää teille. Mä en tiedä, onko mä jakanut tätä joskus teille, mutta sillä on väliä. Tämä on niin mahtava ilmestys. Et miten paljon armoa me saadaan? Ja miten ollaanko me siinä armossa koko ajan vai miten? Ja nyt Raamattu Herra näytti mulle, että joka ikinen kirje, joka ikinen Uuden testamentin kirje alkaa tietyllä toivotuksella. Joka ikinen kirje. Nyt jos joka ikinen Uuden testamentin kirje alkaa jollain toivotuksella, niin se on aika tärkeä, eikö niin? Eikö niin? Ja sen täytyy tarkoittaa, että se painottaa sitä kaikkein tärkeintä. Mistä me ollaan siirrytty, kun me ollaan siirrytty sieltä lain alta uuteen liittoon? Mikä on se tervehdys? Mikä on, hei, tervetuloa uuteen liittoon? Tiedätkö, mikä nyt on sitten se juttu? Eli jokainen kirje alkaa tällä uudella tervehdyksellä, joka on se ydinasia. Jos sä katsot näitä kirjeitä,
Ensimmäinen korintolaiskirje 1 ja 3, toinen korintolaiskirje 1 ja 2, galattalaiskirje 1 ja 3, efesolaiskirje 1 ja 2, filippiläiskirje 1 ja 2 ja niin edespäin. Kaikissa sama tervehdys. Siellä sanotaan näin. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ja seuraava kirje. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ja seuraava kirje. Armo teille ja rauha meidän Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Armo ja rauha. Armo ja rauha. Armo ja rauha. Armo ja rauha. Ja Raamattu vielä painottaa, että armo ja rauha isältä ja Jeesukselta. Ja Pyhä Henki on tämän kirjoittanut, niin se tulee yhtä paljon häneltäkin. Armo ja rauhaa, armo ja rauhaa, armo. Ja tämä ei joku teologi sano, että tämä on vaan niin kuin sen aikainen tervehdys. Ei ole. Tämä on Jumalan sana. Tämä on Jumalan sana. Tämä on Jumalan sana. Se tervehdys, se mihin sä oot tullut, kun sä oot siirtynyt vanhasta liitosta uuteen liittoon. Se uuden liiton julistaa joka ikisellä kirjalla armoa ja rauhaa. Ja tänään mä haluan julistaa sulle armoa ja rauhaa. Ja mutta se ei lopu siihen, vaan joka ikinen kirje päättyy samaan. Joka ikinen kirje päättyy samanlaisiin tervehdyksiin. Esimerkiksi ensimmäinen tessalonikalaiskirje 5 ja 28. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän kanssanne. Ja koko Raamatun, koko tämän uskomattoman kirjan viimeinen lause. Mikä on viimeinen viesti meille? Kuka tietää? Mikä on viimeinen viesti sulle ja mulle? Ilmestyskirja 22 ja 21. Kuka muistaa? Ja sitten vielä, aamen. Yes. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Aamen. Eli jokainen Uuden testamentin kirje alkaa ja päättyy armolla. Se kertoo jotain. Se on, kertoo siitä, että meidät on kätketty Kristukseen. Meidät on kätketty armoon. Me ollaan armossa. Me saadaan elää armon alla joka ikinen päivä. Armo ei ole semmoinen asia, että sä saat sitä ehkä, jos sä oot kiltti. Armo on ansaitsematonta rakkautta. Mun mielestä oli niin hyvä, kun joku sanoi, että A-R-M-O, ansaitsematon rakkaus minun osakseni. Ansaitsematon rakkaus minun osakseni. Armo. A-R-M-O. Ansaitsematon rakkaus minun osaksi. Ja kun Jumala on puhunut tästä mulle ja mun sydämme ja vaikuttanut tässä vuosien varrella yhä enemmän, Raamattu puhuu, että me ollaan saatu armoa armon päälle. Niin se on niin vapauttavaa, koska armon alla on helppo hengittää. Armon alla on helppo olla. Armon alla on vapaus. Ja kun se armon ymmärtää ansaitsemattomana rakkautena, niin se jopa pitää mut poissa synnistä, kun mun ei tee mieli tehdä yhtään syntiä enää. Armossa on voima pitää mut vapaana. Se on päinvastoin, kun se laki tulee, jollain hienolla tavalla se aina tahtoo tulla. Tum, sun pitää sitä, sun pitää tätä. No sitten mä lankeenkin syntiin helposti. Mut kun mä en ole lain alla. Enkä ole muuten huomennakaan. Kukkuu. Älä suostu enää elämään lain ja tuomion alla. Ei enää. Koska sut on siirretty hänen rakkaan poikansa valtakuntaan,
Me eletään nyt armon alla ja meillä on rauha Jumalan kanssa. Sullakin on ihan kaikkinen rauha Jumalan kanssa. Eikö se ihana tietää? Kuinka moni tuntee nyt jo, että vähän helpottaa? Kukkuu. Ja kun moni meistä haluaisi olla niin hedelmällinen ja tuottaa niin paljon hedelmää ja olla niin loistava. Tapaan nuoria, jotka haluaisi olla niin kuin Todd White. Voi että. Tai miten mä voisin olla niin kuin Paavali. Voi että. Mutta kuitenkin sä et ole Todd White. Eikä kukaan meistä ole. Etkä sä ole Paavalikaan. Enkä minäkään. Me ei olla äiti Teresa, jos otetaan joku nainen. Kukaan teistä naisista ei ole äiti Teresa. Ja kuitenkin, jos joku haluaisi olla Paavali, kuin Paavali, katsokaa mitä Paavali itse sanoo Galattalaiskirjassa 2.20. Paavali kirjoittaa näin Galattalaiskirjassa 2.20. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Eli Paavali oli jo silloin kuollut. Paavali oli jo silloin eläessään kuollut. Hän sanoi, että en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Jos joku haluaa olla kuin Paavali, niin se oli silloin jo liian myöhäistä. Koska Paavali oli kuollut. Ei meidän kutsu olla niin kuin Todd White. Ei meidän ole kutsu olla niin kuin Paavali. Meidän kutsu on olla niin kuin Jeesus. No nyt sä vasta sen sanoit. Nyt sä laitat riman vielä korkeammalle. Voijan! Mutta tänään mä haluan näyttää sulle, mitä se oikeasti tarkoittaa. Olla niin kuin Jeesus. Älä pelkää, tämä tulee vaan paremmaksi koko ajan. Paavalikin kirjeessään oikein sanoi suoraan, että kun siellä jo siihen aikaan, kun Uusi testamentti kirjoitettiin, niin silloin ne jo riiteli, että ketä niiden tulisi seurata, Paavalia vai mitä siellä oli, Apollosta tai muita. Ja Galattalaiskirjassa 4.19 Paavali kirjoittaa lapsukaisen, jotka minun jälleen täytyy kivulla synnyttää, kunnes Kristus saa muodon teissä. Ei hän sano, että kunnes te tuutte minun kaltaiseksi, niin vaan kunnes Kristus saa muodon teissä. No, nyt mä laitan rimaan vielä korkein. Mun pitäisi olla siis niin kuin Jeesus. No just joo. Mutta nyt se salaisuus tuleekin. Se ihanan vapauttava salaisuus, joka liittyy siihen, mitä Joikin äsken tuossa jakoi. Mennäänpäs Johanneksen evankeliumiin lukuun 15. Johannes 15. Jakesta 1. Jeesus sanoi, minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Sitten jakesta 4. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jeesus sanoi, että hän on viinipuu ja me olemme oksat. Kuinka moni tietää, että oksat eivät kanna itsestään mitään hedelmää? Jos sä irrotat oksan puusta, niin se kuolee hyvin nopeasti.
Niin kauan kuin se on siinä puussa kiinni, niin se kantaa itsestään hedelmää. Jeesus sanoo siis, että hän on viinipuu, mutta me olemme oksat. On aivan ihmeellistä, että Jeesus sanoo, että hän on se viinipuu, me ollaan ne oksat. Ja jos sinä ja minä pysymme hänessä, niin me kannetaan itsestään hedelmää. Me kannamme itsestään hedelmää. Ja toi, mihin mä kirjoitin sen? No nyt se meni pois. Tuolla jo. Nimittäin Esyssä oli tämmöinen saarnaaja kuin Evelyn Martinez, joka sanoi näin ihanasti. Ensinnäkin, että se oksa ei kanna mitään hedelmää itsestään. Mikään hedelmäpuun oksa ei kanna hedelmää itsestään. Se kantaa hedelmää vaan, kun se pysyy siinä viinipuussa. Mutta ajatelkaa myös se, että se itse puu tarvitsee sen oksan kantaakseen hedelmää, eikö niin? Sinä ja minä tarvitaan Jeesusta, mutta hän tarvitsee sinua ja minua kantaakseen hedelmää. Amen. Eikö se ole kaunista? Mutta samalla se valtava vapaus ja se valtava armo, että me ei kanneta itsessämme yhtään mitään hedelmää. Mutta jos me pysytään hänessä, yhtäkkiä me kannetaan hedelmää. Ja se hedelmä tulee sieltä viinipuusta ja se menee sinne oksioon. Yhtäkkiä mä kannan hedelmää, valtavasti hedelmää, josta mä en ansaitse yhtään mitään. Mä en saa mitään kunniaa. Hän saa kaiken kunnian, mutta mä saan kaiken ilon. Koska minussa ne hedelmät on. Mä kannan valtavasti hedelmää, mutta mä en saa sit mitään kunniaa. Ha! Enkä taakkaan. Ja kun me niin yritetään puristaa näitä hedelmiä, ollaan enemmän Kristuksen kaltaisia, olla jotain. Ja Jeesus sanoo koko ajan, että jos te vaan pysytte minussa, niin te kannatte hedelmää. Kun te pysytte vain minussa, niin kannatte automaattisesti hedelmää. Ilman mitään ponnistusta, suorittamista, yrittämistä, te kannatte itsessänne hedelmää, joka tulee minusta. Ja sitten hän jatkaa vielä ja sanoo näin. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsekseni. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon. Eli Herra haluaa, että me kannetaan paljon hedelmää. Hän nauttii siitä, kun Seppo kantaa enemmän hedelmää. Mutta kun se ei tule siitä, että sä ponnistat ja yrität ja suoritat. Ja sitten joku voi kysyä, no mitä se tarkoittaa se pysyminen Kristuksessa? Mitä se tarkoittaa käytännössä? Ja nyt tämä menee niin yksinkertaiseksi, että lällä. Tämä pistää niinku kaiken sen lakihenkisyyden suorittamisen ihan nollille. Tämä vetää pois maton alta kaikilta siltä sun ylpeydeltä, siltä mitä sä oot saanut aikaiseksi. Anteeksi nyt vaan. Koska Jeesus sanoo näin. Mitä se tarkoittaa, että me pysytään Kristuksessa? Johannes 15.9. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Pysykää minun rakkaudessani. Pysykää minun rakkaudessani. Jotkut katsoo mua, niin kuin he siis mitä? Tämä on niin yksinkertaista. Jos mä pysyn lähellä häntä ja annan hänen, niin kuin tässä näytettiin tätä ämpärillä, anna mun sydämen olla auki. Anna hänen täyttää mun sydämen hänen rakkaudellaan. Ja anna hänen täyttää mun sydämen hänen rakkaudellaan. Ja anna mun tämän täyttää ja täyttää ja täyttää ja täyttää ja täyttää ja täyttää. Niin se virtaa yli ihan itsestään. Se virtaa yli ihan itsestään.
Jokainen meistä halusi olla enemmän Jeesuksen kaltainen. Ja Jeesus sanoo vaan, että okei, pysy mun rakkaudessa, pysy mun lähellä, pysy mun läsnäolossa, pysy mun rakkaudessa, niin sinusta tulee niin kuin minä. Wow. Evankeliumi on aina armollisempi, ihmeellisempi, järkyttävämpi kuin mitä me ajatellaan. Me tehdään sitä niin monimutkaista. Ja Jeesus sanoo, pysykää minussa. No mut kun miten muut, miten minä elän, pysy minussa. No mut kun mun pitää elää, pysy minussa. Pysy minussa. Caroline Leaf, joka on tämmöinen aivotutkija, niin hän on sanonut, että meidän koko ruumis aivoja myöten on luotu sellaiseksi, että kun me saadaan kohdata rakkautta, varsinkin taivaan isän rakkautta, niin se resonoi niin koko meidän ruumiissa, joka solutasolla, niin että meidän koko ruumiissa on täydellinen harmonia. Ikään kuin jokainen meidän solu olisi luotu vastaanottamaan elämään rakkaudesta. Mä tiedän myös psykologina, miksi rakkaus on niin tärkeää juuri lapsille. Koska mä tiedän, että ilman rakkautta kasvattaminen on ihan turhaa, ei se onnistu. Mutta jos me rakastetaan lapsia, niin ne kasvaa just oikein. Mutta sama, me ollaan Jumalan lapsia, ihan sama riippumatta minkä ikäinen sä oot. Sulla on yksi isä, joka on rakkaus. Ja Jeesus sanoi, että pysykää minun rakkaudessani. Toinen saarnaaja Gloria Copeland sanoi näin, että kun me halutaan niin, että nämä hengen hedelmät näkyisi meidän elämässä, Galattalaiskirjassa 5 ja 22 luetellaan rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Ja me voitaisiin varmaan pitää 5 tunnin seminaaria jokaisesta näistä aiheista. Niin hän sanoi, että siinä rakkaudessa on nämä kaikki. Siinä rakkaudessa on nämä kaikki. Jos sä opit ymmärtämään, että Jumala rakastaa sua ja haluaa, että sä tiedät sen ja sä saat pysyä hänen rakkaudessaan, niin sun elämässä tulee siihen kaikki nämä hedelmät. Sen takia Raamattu puhuu hengen hedelmästä yksikössä. Ei hengen hedelmistä, vaan hengen hedelmästä. Se henki on pyhä henki, joka on rakkaus. Ja kun sä pysyt siinä, niin ne kaikki tulee esiin sun elämässä. Yhtäkkiä, kun sä saat elää siinä rakkaudessa ja pysy siinä, yhtäkkiä sä oot iloinen. Yhtäkkiä sulla on kärsivällisyyttä. Yhtäkkiä sulla on voimaa. Sulla on kaikkea sitä, mitä Raamattu lupaa. Ja yhtäkkiä sä ootkin Kristuksen kaltainen. Mutta ilman mitään omaa ansiota. Ilman mitään omaa ansiota. Me saadaan kaikki se ilo, me kannetaan hedelmää, hän saa kaiken kunniaa. Ja tämä rohkaisee mua vaan niin tavattomasti, koska niin kuin Joy tuossa kertoi, niin meidän koulu on saanut kokea myös taloudellisia siunauksia enemmän kuin koskaan. Ja viime kevät oli koko meidän Agape-keskuksen rankin vuosi, rankin aika. Ja se oli rankinta kaikilla tasoilla, taloudellisesti ja hengellisesti. Ja meillä oli vaikeuksia henkilökunnan kanssa, meillä on vaikeuksia kaikilla tasoilla. Ja siinä kaiken keskellä, niin mä ajattelin, että ei tästä tule mitään. Ja mä ajattelin, että mun pitäisi tehdä sitä ja sitä ja sitä ja sitä. Mun pitäisi hoitaa toi ja toi ja toi ja toi ja toi ja toi ja toi asia, jotta nämä asiat nyt ratkeaa se. Miten mun pitäisi? Ja Joy sanoi mulle vain yhden neuvon. Mene Jeesuksen luo. Mene Jeesuksen luo. Mene Jeesuksen luo. Ja mä sanoin, no mutta mun pitäisi... Ja oli kaiken näköisiä syytöksiä siitä, että ei tämmöistä työtä voi rakentaa kokonaan uskon varassa. Tämä on niin iso työ, että ei tämmöistä voi. Että, ja syytöksiä mua kohtaan vastaan, että sun pitää ottaa vastuu tästä taloudesta ja sun pitää ottaa vastuu siitä ja siitä ja siitä ja siitä. Ja minä sitten Ja sitten Joy sanoi vaan, mene Jeesuksen luo.
No joo, mutta mene Jeesuksen luo. Sitten lopulta, mene Jeesuksen luo. No mä menin. Mä menin. Ja kesällä mä otin oikein kunnolla aikaa, olin Jeesus. Laitoin kännykän kiinni, laitoin kaikki muunkin. Otin vaan aikaa olla Jeesuksen läsnäolossa. Hänen kanssaan, hänen... Ja yksi sun toinen ies otettiin pois, yksi sun toinen taakka otettiin pois, yksi sun toinen paino otettiin pois. Ja Jumala oikein näytti, että vihollinen ei hyökkää teidän työn kimppuun näiden lasten tähden, vaan juuri sen sanan tähden. Koska sinä olet uskonut minun sanaani, että minä olen koko tämän Agape-keskun huolenpitäjä. Ja tietysti siitä lähtien mä oon vaan viettänyt enemmän aikaa Jeesuksen kanssa. Mä oon unohtunut kaikki nämä ikeet, ne jäi sinne jonnekin kesälomalle. Ja mä vaan oon taivaan valtakunnassa. Mä vaan oon hänen läsnäolossaan. Ja Jumala jopa sanoi mulle näin, että Janne, että nämä valtionalaiset koulut, jotka saa valtion tukea, saako ne sen tuen sen takia, että ne ansaitsevat sen, vai saako ne sen tukena? Sitten mä tämän hetken mietittyä, mä sanoin, että no nehän saa valtion tukea. Ilmasta rahaa toisin sanoen. Niin sitten herra sanoi mulle, että no miksi et sä voi pyytää multa sitten isompia summia tukena? Ja se oli todella mahtava sana, koska mä ymmärsin, kun hän sanoi sen, että mun täällä sydämen jossain paikassa oli vielä semmoinen ajatus, että mun pitäisi jotenkin ansaita, jotta mä voisin pyytää isompia summia. Mutta kun herra näytti, että ei ne tavalliset valtionalaiset koulutkaan saa sitä ansiosta, vaan sen takia, että ne on anonut ja saanut sen. Niin miksi mä en voisi anoa ja saada? Kuinka moni teistä tietää, että me ei olla ansaittu mitään? Kuinka moni tietää, että sä et ansaitse yhtään mitään? Jos on jotain, mitä me ansaitaan, niin se on kadotus. Se on totta! Mutta herra on vapauttanut meidät siitäkin. Todellakin. Mutta me ei ansaita mitään Jumalalta. Kaikki, mitä me häneltä saadaan, on yksin omaan armosta. Amen. No miksi mä en voi sitten pyytää isoja, jos sillä ei kerran mitään väliä? Koska ei sillä armolla ole rajaa, niin kuin se on. Ei se sano, että, niin, että kun sä pyydät tonnin, sen sä saat armosta, mutta sit sun pitää suorittaa. Niinkö? Ei kun kaikki on, Raamattu sanoo, että se on uskosta, jotta se olisi armosta. Se on uskosta, jotta se olisi armosta. Niin sitten minä ja Joe päätin, no nyt annetaan sitten isoja summia. Ja nyt tämän syksyn aikana me ollaan saatu 10 000 euroa. Ja kaikkein mahtavinta tässä on se, että mä en ole tehnyt mitään muuta kuin ottanut aikaa olla Jeesuksen kanssa. Mä en ole juossut ympäriinsä, mä en ole tullut Sepolle, nyt Seppo rukoakaan, niin saadaan lisää rahaa. Mä en ole sanonut kenellekään mitään. Mä en ole pyytänyt keneltäkään mitään. Mä oon ollut vain Jeesuksen kanssa. Ja yhtäkkiä tulee 10 000 tilille. Wow. Kuinka moni haluaa mieluummin nähdä, että Jumala saa kunnia sun elämän kautta? Kuinka moni haluaa, sit kun sä aikanaan kuolet, niin sut muistetaan siitä, mitä Jumala on tehnyt sun elämässä ja sun kautta? Ja mulla oli niin valtava riemu, että kun ne syytökset tuli, että mun pitää, et voi tehdä noin isoa työtä, et voi kantaa noin isoa työtä uskossa, ei onnistu. Ja sitten kun Jumala sanoi, onnistuu!
Mutta ei mun voimalla, eikä mun ansiota, vaan hänen. Ja tietty, että uskon avulla voi rakentaa kokonaisen koulun. Ja uskon kautta voi kantaa kokonaisen koulun. Uskomalla häneen. Wow! Ja me päätettiin jo keväällä, että jos ei kukaan muu, niin minä ja Joy ollaan kuin Joshua Caleb. Me mennään sinne luvattumaan. Ja jos joku ei usko, niin ei sitten. Mutta mä pääs kysyn teiltä. Kuinka moni muistaa, ketkä kaksi olivat ne ainoat, jotka pääsivät luvattumaan? Ketkä ne oli? Joshua ja Caleb. Kertokaapas mulle, ketkä olivat ne 10, jotka eivät päässeet. Ja 10 muuta vakoja. Kertokaapa sitten nimet. Kukaan ei muista edes yhtään! Kukaan ei muista edes yhtä. Ne kuoli kaikki sinne erämaan. Mutta tänään me halutaan todella Joen kanssa rohkaista sinua. Kaikki on mahdollista Herralle. Kaikki on mahdollista hänelle. Ja kun sä pysyt hänessä, niin sä kannat paljon hedelmää. Ja sun ei tarvi suorittaa mitään. Sä vaan hypit jopain ja kuva jee. Ja sä kannat paljon hedelmää. Mutta sä et voi puristaa sitä Jumalan rakkautta, sitä iloa itsestäsi. Eikä kukaan koskaan Jumala koskaan ajatellut, koska meidät on luotu elämään hänestä. Meidät on luotu elämään hänestä. Meidät on luotu elämään hänestä. Ja kun mä nykyään vaan rukouksen vietän aikaa siellä taivaan valtakunnassa, niin yhtäkkiä asioita ratkeaa ihan vaikka mä en edes rukoile niitä. Koska miksi? Koska kun mä annan tilaa hänelle, niin hän ottaa tilaa mun elämässä. Hän saa tilaa mun elämässä. Hän saa tilaa mun taloudessa. Hän saa tilaa mun ihmissuhteissa. Hän saa tilaa ja ottaa tilaa. Ja mä en oikein nähdä Joen kanssa hengessä, miten enkelit lähtee liikkeelle. Miksi? Koska mä oon taivaan valtakunnassa, niin ne saa vihdoin tulla ja tehdä asioita. Halleluja. Kukkuu. No miten kauan mä saan sitten pysyä siinä rakkaudessa? Onko se niinku päivä? Miten paljon armoa mä saan niinku ottaa vastaan? Saanko mä niinku elää armon alle? Tänään nyt vähän aikaa, mutta sitten heti kun maanantai tulee, niin sitten alkaa se omassa voimassa suorittaminen. Ei. Ja mä tiedän, että tämä viesti on niin vaikea ymmärtää ja mä en tuomitse sua ollenkaan, että se on vaikea ymmärtää, koska joka ikinen meistä on oppinut pärjäämään itse. Joka ikinen meistä, oli sitä sun tausta mikä tahansa, niin me ollaan jouduttu oppimaan pärjäämään ilman sitä rakkautta omassa voimassa, ainakin jollain tavalla, jollain alueella, jotkut kaikilla elämän alueella. Ja tämä on pois oppiminen. Mutta ajattelkaa, mikä ihana pois oppiminen. Emme saada tulla takaisin sinne Edenin paratiisiin, takaisin sinne Jumalan läsnäolo, takaisin sinne rakkauden lähteelle ja pysyä siellä, eikä ikinä enää lähteä ulos. Ja siellä on kaikki valmista, siellä on puut, jotka kantaa jo hedelmää ja me saadaan nauttia siitä ja me nautitaan siitä ja yhtäkkiä meidän elämässä on enemmän rauhaa, joka tarttuu meidän lähimmäisiin. Meidän elämässä on enemmän rakkautta ja se vaan tarttuu, kun me pysytään siellä. Ja tässä on kyse siitä, että sinä ja minä saadaan palata takaisin Edeniin. Sinä ja minä me saadaan palata takaisin sinne Jumalan läsnäoloon. Ja sitten kun tuntuu, että oi ei, nyt on ollut liian kauan pois, niin äkkiä takaisin sinne. Äkkiä takaisin sinne. Ja rukouselämä ei ole suorittamista, vaan tankkaamista. Hänen läsnäolossa on olemista, iloitsemista ja näkemistä, taivaan valtakunnassa olemista, joka antaa meille energiaa, voimaa, iloa, vapautta. Ja niin, että me kaikki muuttuu. Halleluja. Halleluja. Hai. Kun ihmiset kysyvät, että miten sä voit olla aina noin iloinen? No kun mulla on Jeesus. Miten sä voit aina olla noin vapaa? No kun mulla on Jeesus. Kukkuu. Halleluja. Saitte sitten jotain tänään? Voiko joku soittaa semmoista liirunlaudun musiikkia tuonne? Voitko sä laittaa jotain? Minä voitko soittaa semmoista soaking music, sä osaat ihan mainosti.
ole siunattu. Nyt sä oot voitellut. Amen. Soitapas meille. Niin koska Herra ei halua, että me vaan puhutaan tästä. Vai Herra haluaa, että saat kokea hänen rakkauttaan ja armoaan nyt vähän. Herra haluaa kohdata sua rakkaudellaan nyt. Ja mä sanon sulle ihan epäsuomalaisesti, että Jumala haluaa, että sä tunnet hänen rakkautensa. Johannes kirjoittaa, että me uskomme ja tunnemme sen rakkauden, joka Jumalalla on meidän. Kun Jumalan rakkaus tulee ja koskettaa, niin se menee kaikille. Se menee solutasolle, se menee sun sieluun, se menee koko sun ruumiiseen. Jumala haluaa oikeasti, että sä saat vaan olla hänen rakkaudessaan. Niin, että sä rupeat tottumaan siihen. Se on tottumiskysymys, koska me ollaan niin totuttu suorittamaan, elämään ilman sitä rakkautta, pärjäämään. Ja me suomalaiset ollaan erityisen hyviä siinä. Ja sen takia monella on janoava sydän siellä syvimmällä jossain on sydän, joka vain haluaa, joka vain kaipaa rakkautta. Ja tänään sä saat ottaa sen rakkauden vastaan. Mä rohkaisen sua laita vaan silmät kiinni. Koska Pyhä Henki haluaa koskettaa just nyt. Tässä välissä mä olen vaan sanonut, että tässä kokouksen jälkeen voitte ostaa näitä kirjoja, jos haluatte. Nämä koskee, että ensimmäinen kirja on kaikkein tärkein, koska tämä koskee juuri sitä, että Jumala on rakkaus. Tämä koskee sitä kaikkein tärkeintä. Tämä toinen kirja koskee sitä, miten sä voit oppia kuulemaan hänen äänsä, tuntea hänet oikeasti. Tämä kolmas kirja opettaa sua näkemään, miten Jumala näkee sut. Vanhuskaana ja rakkaana lapsena. Ja tämä uusin kirja vahvistaa sun uskoa niin, että säkin voit uskoa, että kaikki on mahdollista sulle. Näitä myydään tuossa. Tämä uusin on 10 ja noin muut on 8 euroa ja yhteensä 35 euroa sitten tulee 1 euro koulun hyväksi. Mutta näitä saa voi ostaa tuolta sitten kokouksen jälkeen. Joo, kiitos Pyhä Henki. Kiitos Pyhä Henki, että sä oot Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Ihan niin kuin Jeesus oli. Niin sinä olet nyt täällä Kristuksen henki maan päällä. Ja tänään me halutaan antaa sulle kaikki kunnia, Jeesus. Herra, me halutaan vaan korottaa sinua, ylistää sinua, palvoa sinua. Kaikista, mitä sinä olet ja mitä sinä olet tehnyt. Herra, meidän yhteinen rukous on, että enemmän sinua. Enemmän sinua. Oh. Ja Jeesuksen nimessä mä pyydän, että sä, Herra, kosketat jokaista meitä. Murtokoot kaikki ne esteet, jotka sydämissä on. Murtokoot kaikki esteet Jeesuksen nimessä. Jos on jotain, mitä ikinä, mitä vihollinen on tuonut, niin se kaikki vihollisen ote saa väistyä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että jokainen saa olla vapaa. Nyt. Jokaisen sydän saa olla vapaa nyt. Halleluja. Mä koen vaan, että Herra haluaa sanoa joillekin täällä, että anna anteeksi. Anna anteeksi. Se, mitä ihmiset ovat väärin tehneet sinulle, anna anteeksi, niin sinä pääset vapaaksi. Anna anteeksi. Niin kuin minäkin olen sinulle anteeksi antanut, anna anteeksi, niin sinä pääset vapaaksi. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Kiitos Herra, että me saadaan todella elää armon alla jokainen päivä.
jokainen hetki, jokainen mikrosekunti me saadaan elää armon alla. Jokainen päivä. Ja kiitos Isä, että meillä on rauha, ikuinen rauha sinun kanssasi. Kiitos armosta, rauhasta ja rakkaudesta. Evankeliumi on ihana, se on ilosanoma Jeesuksesta. Se ei ole ilosanoma Seposta tai Janista, vaan se on ilosanoma Jeesuksesta. Ja mä tiedän, ja mä voin luvatakin sulle, että jos sä vaan vietät enemmän aikaa hänen luona, hänen läsnäolossaan, niin asioita rupeaa tapahtumaan. Asioita rupeaa tapahtumaan, jotka tähän saakka on ollut mahdottomia. Kun sä vaan vietät aikaa hänen kanssaan. Asioita rupeaa tapahtumaan, asioita rupeaa järjestymään, asioita rupeaa onnistumaan. Ja sä saat kokea enemmän rauhaa, enemmän rakkautta, enemmän vapautta, enemmän kaikkea hengen hedelmää. Koska hän on kaikki. Joo, kiitos Jeesus. Me palvellaan nyt mielellään ihan tässä, rukoillaan ihan kätten päälle panemisen kautta ne, jotka haluaa niin ihan erityistä rukousta. Mutta muuten me kiitetään nyt. Kiitos pastori Seppo, että saatiin tulla ja kiitos koko City-seurakunta ja kiitos Jeesus. Eiks niin? Hihi, kukkuu. Amen. Kiitos.